FC Jätsin päävalmentaja Matti Santahuhta, jalkapallon kakkosen sarjakausi alkaa tulevana sunnuntaina. Millaisia miettejä Jätsi lähtee kauteen? Odottavat fiilikset. Joka jätkä haluaa kentälle ja treenikausi sujunut hyvin. Ollut paljon reenipelejä ja paljon tapahtumia. Joukkue pysyy hyvin terveenä ja tosi innostuneet fiilikset on sujunut. Sunnuntain kohdataan Hämeenlinnassa sarjanousija Härmä. Millaista peliä odotat? Tiukkaa taistelupeli. Kenttä on suht pieni ja kova. Ja Härmällä on siellä hyvä boosti, voittivat ekan matsin ja tulee todella tiukka matsi. Sitten 5.5. eka kotipeli vastasi ennakkosuosikki Tampereen Ilves. Miksi kannattaa tulla lauantaina 5.5. kello 17 Porin stadionille? Kannattaa tulla arvioimaan se tehdyn työn tulos. Siinä sen nähdään sitten silloin 5. päivä, että onko noista treeneistä ollut mitään. Millainen vastustaja Ilves on? Varmaan yksi sarjan kovimmista. Hyvä. Kiitos Matti Santahuhta ja onnea kauteen. Kiitoksia.